Mistä ruoka tulee? Hyvä, kun kysyit. Tuus mukaan. Me ollaan tehty ruokaa jo yli 100 vuotta. Ja se onnistuu vain, jos jättää aina paikat kuntoon myös seuraaville sukupolville. Jää sitten teillekin yhtä hyvät mahdollisuudet kasvattaa puhdasta suomalaista ruokaa. Nyt me tiedämme, mistä ruoka tulee. No mistä? Aklian perhetiloilta. Perhetiloilta vuodesta 1903.